vetäytymään. Rehti ja rehellinen, ja täällä ei tuumita, täällä toimitaan. Voi istua kannan päässä ja kuunnella, kun ei kuulu mitään. Mukavat metsät ympärillä. Sieni- ja marjametsät. Punkautumen keskusta on Kolmen tornin kylä, eli tämä alkaa Työväentalosta Huittista päin tullessa. Työväentalon torni, Vartiolan torni ja Kunnantalon torni. Punkalaitumella parasta on tila, luonto. Lapsille ja nuorille on hyvin palveluita, vapaa-aikaan on paljon. Punkalaitumella on erittäin hyvä yrittää. Tämä on sopivan pieni paikkakunta ja meillä on täällä näin paljon uskollista työvoimaa, jotka täältä tulee. Ja kaikki asiat meillä kunnan kanssa on sujuneet erinomaisesti. Voi lämpimästi suositella tätä yrittämispaikaksi muillekin yrityksille. Täällä on paljon rauhallista luontoa ja kaunista maisemaa. Ja sitten täällä on mukavia ihmisiä myöskin, asuu tällä punkalaitumella. Oikein niin pellolta pöytään voisi sanoa sanan merkityksessä, että lähiruokaa viimeisen päälle tehdään samalla tilalla loppuun saakka pakettiin valmiit tuotteet. No, mulla on semmoinen pitkäaikainen, aika ikuisuushaave siitä semmoisesta vanhasta käsityksestä, että kirkko keskellä kylää, kirkko keskellä elämää. Ja sitä tämä totisesti on edistänyt tämä Tule kotiin-hanke, että mä oon niin todella iloinen kaikesta siitä yhteistyöstä, jota me ollaan kehitetty ja synnytetty tämän hankkeen aikana täällä punkalaitumella eri yhdistysten ja kunnan ja kaikkien toimijoiden kanssa. Punkalaitumella on hyvä ilmapiiri, eli täällä on punkalaitumien yrittäjät on aika virkeä yhdistys, järjestää paljon tapahtumia. Ja sitten kun täällä on yrittäjä aamukahvi kerran kuukaudessa, joka kunta on mukana ja Sastamalan elinkeinopalvelut, niin yhdistää yrittäjiä. No mun mielestä punkalaitumella on koko ajan parantunut tämä yhteishenki, että tulee se mehenki. Että kaikki ei erikseen yritä, vaan että tulee yhteishankkeita ja tämmöisiä. Se on hyvä. Mitä on käynyt kisoissa isommilla paikoilla, niin siis eihän niissä ole niin kuin se rata välttämättä ollenkaan noin hyvässä kunnossa, että voi niin kuin kyllä ylpeänä sanoa, että täällä on tollainen. Ja siis viime kesänä, kun tehtiin toi iso remontti, niin nyt siis on kyllä niin kuin tosi hyvässä kunnossa, että kelpaa juosta ja treenata ja jalkapalloa, siinä on hyvä pelata ja kaikkea. Että kyllä niin kuin siis miettii tällainen pientä paikkakuntaa, niin on niin kuin tosi hyvä. Minkälainen luonteeltaan on punkalaitumelainen ihminen? Se on tavattoman reeru. Reeru ihminen ja tuntee kaikki ja sitten miettii vähän aikaa, että millaisen nyt sitten kaverille taas sanoo, että mikä se on.